Hyvää iltaa, aamua, mihin aikaa sä ikinä katsotte. Mä oon... No kyllä sä tiedät, ketä mä oon. Tai sit sä tiedät, niin tervetuloa. Mä haluaisin puhua tänään semmosesta asiasta kuin tunteet. Ja miten te voitte niinku hyödyntää niitä ja negatiivisia tunteita muuttaa, ei välttämättä paremmiksi, mutta ymmärtää ja miten diilata niinku, koska me ollaan suomalaisia ja me puhutaan aika vähän tunteista. Tunteet on yksi voimakkaampia asioita, mikä vaikuttaa meidän elämään. Tunteet vaikuttaa rakkauteen, joka luo elämää. Tunteet vaikuttaa vihaa, joka taas sitten äärimmäisissä tapauksissa vie elämää. Tärkeä asia, mikä meillä on muistaa tunteista, on, että ne ei ole hirveän järkeviä ja ne ei ole rationaalisia, koska ne on nimenomaan tunteita. Sun pitää muistaa se, että, jos sä tunnet jotain niin kuin jonkun ihmisen välillä, niin se ei tarkoita, että se olisi totta, mitä sä tunnet. Että jos sä sanot vaikka ääneen jonkun lauseen ja sit sä mietit, että ei vittu, että toi oli vähän tyhmä. Ja nyt toi muija pitää mua tyhmänä. Niin ei se muija välttis tajunnut, mitä sä sanoit. Sanoit sit sun tunteet vaikuttaa siihen sun käyttäytymiseen. Mikä sit vaikuttaa, että sä burgeroit sen tilanteen. Eli tunteet ei saa sekoittaa oikeeseen elämään. Jos joku on keksinyt jotain hyvää, mä en tiedä, miksi sitä lähtisi muuttamaan. Tää ei oo tosiaan mun luoma teoria. Tää on semmosen kaverin luokko Sean Plott, amerikkalainen matematiikan opiskelija, joka pelaa StarCraft 2 nimistä peliä ja striimaa ja on muutenkin aika älykäs. Se teki video, missä puhus, ja mä aion nyt suoraan vaan kopioida sieltä. Et se on tärkeää, että jos kopioitte tai lainaatte jonkun töitä, niin antakaa sillä jäljellä kunnia. Mutta tosiaan se kuvaili tunteet silleen, että metaforan kautta, mitä sä voit miettiä, että sä oot pimeä suonis ja sua töröttää spotlightti, tulee valo suoraan silmiin. Sä näet semmosen metrin verran eteenpäin sun ympärillesi, mutta kaikki muualla on pimeyty. Ja sit sieltä pimeydestä tulee joko kahdenlaisia asioita. Sieltä tulee joko kissanpentui, tai sit sieltä tulee ninjatähti. Kissanpennut tarkoittaa tässä kuvauksessa positiivisia tunteita, iloisia, mukavia asioita. Ja heittotähdet on negatiivisia tunteita, koska ne sattuu, kun ne osuu. No kuvitellaan, että on ihminen, joka saa 19 kissanpentua ja yhden heittotähden. Et sieltä tulee se ensimmäinen kissanpentu taapertaa sieltä pimeydestä valoja. Sit sä katot sitä, että se on niin kauhean sulonen. Sit sä otat se syliin ja vähän paijaat sitä ja rapsuttelet. Sit sä lasket se alas. Sit sieltä tulee toinen kissanpentu. Ja sit niitä kissanpentuja tulee sieltä pitkin päivään. Ja sit sieltä yhtäkkiä pimeydestä. Tchuh, pam! Vittu. Olipas dramaattista äänitehosta. Ihan sama. Mut sieltä pamahtaa heittotähti. Ja vittu se sattuu. Osu suoraan sua tohon käteen. Ai vittu. No, sit se kaveri ottaa sen pois ja silloilleen ja vähän vituttaa. Mut sit sä tulee kissanpentui. Et sä voi olla vihanen, kun sulla on muutama kissanpentu sen ympärillä. Eli tässä on kaveri, joka koki paljon hyviä asioita. Joten kissanpentu voi tosiaan olla ylennys. Se, että sä oot suoriutunut jossain harrastuksessa tosi hyvin. Se, että sä sait vittu siivottu, se voi olla hyvä tunne. Mut sit se heittotähti voi olla vaikka, että sä sait parkkisako. Tai että sä et päässyt kokeesta läpi. Tai sä unohdit palauttaa jonkun raportin. Tai sulla oli muuten vaan paskapäivä töissä ja sulla vittuiltiin. No, sit on toinen ihminen. Se saa vaikka 5 heittotähteä ja 15 kissanpentuja. Sillä on niinku ihan
Hyvin menee. Mut kyllä sitä vituttaa ne heittotähdet. Mut ylipäätänsä menee aika hyvin, kun ne kissanpennut on niin mukavia. No sit sinne tulee vihdoinkin kaveri, joka saa vaikka 15 heittotähteä. Ja 5 kissanpentua. Se on ihan täynnä reikiä se äijä. Se on niinku ihan vitun kipeä. Koko ajan sieltä tulee heittotähteen naama. Ja sit silloin tällöin, kun sieltä tulee se kissanpentu, joka on siis hyvä tunne. Niin se ei osaa nauttia siitä. Se ei kerkeä edes poimia sitä syliä, kun se odottaa ja pelkää sitä heittotähteä. Se elää semmoista... En sano merkityksetöntä elämää, mutta se ei osaa nauttia elämästä. Koska se pelkää. Se omia tunteita. Ja se on semmoisessa, että sitä vaan vituttaa kaikki. Se mitä... ihmiselle sanotaan, joka on vähän masentunut sun muuta tai sitä vituttaa. Niin siinä sanotaan, että koet päästä yli siitä. Et lakkaa märehtimästä. Niin ei se voi vaikuttaa siihen, että kuinka paljon sieltä tulee niitä heittotähtiä. Mutta se, mihin se voi vaikuttaa, on, että se voi koettaa väistää. Mutta se, että jos joku sanoo sulle, että lakkaa nyt, että et sä voi välttää sitä lakata. Mä toivon, että ymmärrätte, mitä mä tarkoitan tämän paremmin. Mä en saa nyt sitä sanottua. Mut tosiaan mä haluan, että te opitte väistämään niitä negatiivisia tunteita. Ja se on se, että koittaa löytää sen, ei välttää sitä valoisan puolen, mut sen, että koittaa vaan ymmärtää, että niitä tulee. Ja jossain vaiheessa sulla tulee niitä kissanpentoikin. Sit kun sulla tulee se kissanpento, niin nauti siitä. Ja sit kun sieltä tulee se heittotähti, se negatiivinen tunne ja ajatus, niin koeta väistää se kirjaimellisesti se ajatus. Keskity olennaiseen, mikä on tärkeää. Keskity asioihin, missä sulla menee hyvin.